Moikka! Eli mä saan nyt tän viikon Starvipin, niin kuin tästä näkyy ja tuolta. Ja mulla on nyt näin kaikki. Ja valmis. Ei. Oi, ei me halua rikkoa tuota. Sit rikois. Noin sit, noin. Joo. Saat. Mitä mä saan? Mun tulee limmun. Katsotaan mitä tästä tulee. 100 sen. Se mä etin tohon. Toi, ja sitten mä haluan sen 250. Yeah. Okei. Näin. Mä annan sille limun. Yes. Mä menen tänne shoppailuun. Mä läksin läppään, mutta ei se haittaa. Mä. Mä en tiedä. Mä sinne. Yes. Noin. Boss. Noin. Sitten otetaan toi tuolta. Noin, nyt. Ihan kivasti boostaan. Nyt kaikki auttaa. Ei. Joo. Sori, mä en puhu tässä mitään, koska mä vaan... Wow. Oho, sori. Näin. Ja näin. Nyt haetaan nää. Sieltä tulee famea aika paljon, tai siis näitä tähtiä. Sori, oikeesti mä en puhu tässä mitään, koska mä oon niin innoissani. Vaikka tää onkin vaan niinku vain. Go. Tyhjennetäänkö? Nyt mun soi se tästä, mikä äsken tuli. Hiihuu. Mulla voi olla aikuinen kavereita, joten saa näyttää viekittelyseltä. Mustansaari. No niin, lähetän sille yhdelle viestin. Ei. Näin. Kiitos. Ei, mitä mä nyt? Viestit. Kiitos. Kiitos. Ja. Okei. Kun en halua tuhlata.
Haluan lisäksi 2 juttua. Joo. Haluatko jotain sun toimintaa? Iina, MST, noin. Sori, mä en halua olla ilkeä teille. Mutta kun eikä. Joo. Muuten kun. Ja muutenkin jos en mä anna Erkkoa, jos niinku ei tee mitään. Niinku et pyytää vaan Erkkoa, niin ei se toimi. Voin sanoa, että silleen ei kannata tehdä. Okei, ihan sama. Nyt boostetaan. Okei. Mä nyt ootan siis viikon ajat, mulla on 25 timua, tai enemmän, koska sitten mulla on vain 0 timua jossain kohtaa. Niin sit mä ostan tämän jutun. Mutta ahahaha, ei mulla oo. Haha. Tossa vois painaa sit vaan just sais aika helppoa. Kun mä oon vippi, niin katsotaan, jos haluaa muuttaa jotain ihosusta tai silmissä. Violetis silmät, kun vetis. Okei, pitäisikö ostaa nää? Nää, mä ostaan. Ihan kivat Joo, on kivat. Ihan. Mä en ole tottunut noihin ja mä en nyt aio SC:tä ihan heti. Sori jos tulee taustaääniä. Mut se on niinku. Joo. Moi. Että. Ei, kiitos. Sori, mitä? Jos käy jotain tyyppejä, mutta ei se haittaa. Mutta ei se haittaa. Eli, sori siis taustaäänet. Mä en tiedä yhtä mitä mä teen tässä. Joo, mitä mun pitäisikö tehdä? Nyt tuli muistikatkos. Ja siis, niin mä myöhemmin sanonkin, että en halua olla ilkeä kellekään. Se ei oo kiva, nyt hirveä laki on. Ja kukaan ei oo viekään auttanut mua. Että VIP-klubille, kun tässä kaveri. No. Boostaan helppi. Mitä? Polva. Tehdäänkö minun kaveriksi? Pidetään. Koska on aika kun joku tehdään ajaluon. Olet ajaluon 15. En halua tehdä
Fameasta 4. Onpa hienoa. Mulla ei oo himui. Sori. Okei. Oikeesti kattokaa. Profiilini. Otas nyt tehdä jotain äkkiä tai advanced. Toivellista. Mulla on aika vähän toivellista, koska mä sain hiukset sitten nää tän paidan. Sitten, no, löysin mä sain, mutta koska mä sain, kun mä keräsin tän lahjaan tälle rahaa, mä annoin tän. Mä annoin oikeastaan kaikki, mitkä mä pystyn antaa. Ja kattokaa. Tää on raren. Koska mä annoin 2 lahjaa. Aatakaa, 2 lahjaa. Ja mä puhun tosi hiljaa. Toivottavasti se ei haittaa. Kuka se oli? Mun pitää pistää sille viestiä, että se voi antaa mulle sen. Voit antaa sen Erkan nyt nyt kun boostaan tuukun mä en oikeesti huijaa, siis mä en huijaa ketään koskaan. Mut joskus, niin ei mitään. Siis en huijaa edes joskus, mä en huijaa koskaan. Koska se on ihan tyhmää. Tu on Line. Näin. Sieltä on vaikka posti. Apuu. Voi antaa. Ei se haittaa oikein, että pysty. Mutta mä en nyt tee silleen tyhmästi, että kysyn kaikilta. Sit se on vähän enemmän kinoamista. Että... mikä se on? Sellainen VIP-juttu, että saa tuplasti faneen. Ja siis, että saa ja pääsit vippiin. Mä en nyt tiedä, se kai auta mua. Wow, 17. Ei mulla ois niinku. Siis mä saan tuplasti. Mä en halua mitenkään. Ei. Ja muut voi. Mä en pysty palkikseen ketään, koska en. Niin. Ja muut voi auttaa. Noin.